Syrjäkylissä ja kaukana keskuksesta asuvia nuoria, niiden elämää leimaa lähtemisen pakko. Viime vuosien kaupungistuminen ja keskittäminen on vahvistanut nuorten rakenteellista eriarvoisuutta. Erilaisten palvelujen saatavuus on heikentynyt. Koulutusmahdollisuudet on yhä kauempana ja rakenteellinen eriarvoisuus leimaa Syrjäkylän nuorten arkea yhä vahvemmin. Voisi jopa sanoa, että hyvinvoinnin rakenteet on rapautuneet alueellisesti. No, mitä tämä tarkoittaa kaukana keskuksista asuville nuorille? Se tarkoittaa käytännön elämän ongelmallisuutta. Kaikkialle on pitkä matka. Se tarkoittaa sitä, että nämä nuoret itse ja myös me muut nähdään, että Syrjäkylä on paikka, jossa ei ole mitään. Se voidaan myös ajatella hyvin ankeana ympäristönä nuoruuden kannalta. Sieltä ympäriltä puuttuu palvelut, kaverit ja harrastukset. Mä oon tehnyt jonkun verran tutkimusta Syrjäkylän nuorista ja siinä tulee vahvasti esiin, että näillä kotikylillä, näillä nuorilla, ei ole lainkaan palveluja. Nämä palvelut sijaitsevat lähitaajamissa, jotka on useimmiten 20-30 kilometrin päässä. Se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että yläkoululaisen koulut sijaitsevat sen matkan päässä. Se tarkoittaa myös sitä, että on aika vähän mahdollisuuksia osallistua ohjattuun harrastustoimintaan. Ne harrastukset sijaitsevat siellä taajamissa tai kaupungeissa. Ja tässä mielessä nämä nuoret on hyvin vahvasti vanhempien kyytien varassa ja vanhempien resurssien varassa. Se tarkoittaa myös vapaa-aikaa ilman kavereita. Ja se tarkoittaa hyvin paljon sitä, että sitä vapaa-aikaa vietetään kotona ja sitä vietetään usein pelaten tai digitaalisesti hengailen kavereiden kanssa. Teknologia toki kutistaa sitä välimatkaa. Kaverit on mukana, vaikka eivät fyysisesti läsnä. Se tarkoittaa myös hyvin paljon sellaista omatoimisuutta. Ne vapaa-ajan tekemiset on kotipiirissä. Se piha ja luonto on sitä ympäristöä, jossa asioita tehdään. Se on näiden nuorten omaa väliä tilaa ja sitä, missä mieleisiä tekemisiä tehdään. Se tarkoittaa myös sitä, että nämä nuoret viettää tosi paljon aikaa kotona. Se on hyvin kotikeskeistä elämää. Vietetään sitä arkea ja vapaa-aikaa ja harrastamista siellä kotipiirissä. Ja myöskin sitä, että vietetään sitä paljon perheen kanssa, hyvin perhekeskeisesti. Ja perhe onkin hyvin keskeinen resurssi sille, kuinka monet muutkin mahdollisuudet on näiden nuorten ulottuvilla. Australialainen nuorisotutkija David Farrugia on puhunut lähtemisen pakosta, mobility imperativesta. Hän jakaa sen kolmeen erilaiseen elementtiin. Hän puhuu rakenteellisesta, symbolisesta ja affektiivisesta pakosta. Tämä rakenteellinen tarkoittaa sitä, että mistä jo puhuinkin, eli koulutus- ja työmahdollisuudet on kaupungeissa, ne on kaukana näiltä nuorilta. Eli Syrjäkylän nuoret on rakenteellisesti huonommassa asemassa suhteessa työ- ja koulutusmahdollisuuksiin. Mutta toisaalta kysymys on myös symbolinen. Mielikuvit ja diskurssit ohjaa hyvin vahvasti myös näitä pakkoja. Se tarkoittaa sitä, että kaupunki on modernin elämän tapahtumapaikka. Nuorisokulttuurit ja nuorena elämisen kulttuurit, nuorison kuluttamiseen ja vapaa-aikaan liittyvä kulttuuri, se on läpensä urbaania. Eli tavallaan se sen kaltainen omatoiminen perheen ja luonnon kanssa puuhasteleva nuoruus on kulttuurisesti ei mitään. Mutta toisaalta Farrugia puhuu paljon myös affektiivisesti ja ei-representoiduista puolista. Eli siitä, kuinka nuorten paikallisuuden kokemukseen liittyy tunne maisemaan kuulumisesta, olemisen helppoudesta ja mukavuudesta ja vapaudesta, siitä kuinka nämä nuoret ovat kotonaan ja paikallaan siellä omassa ympäristössään. Se tarkoittaa sitä, että heille se kotiseudun tunne ja tunne siitä maisemasta ja maaseutumaisesta elämäntavasta on äärimmäisen tärkeä. Ja myöskin sitä, että niin australialaisnuoret kuin suomalaisnuoretkin kertovat siitä, kuinka he kokevat olevansa pois paikaltaan kaupunkimaisessa ympäristössä. Eli tämä tunne ja kuuluminen on tietynlainen tai hyvin ruumiillinen ja kehollistilallinen kokoonpano. Tästä huolimatta, vaikka nämä nuoret nimenomaan näissä tutkimuksissa usein kuvaa hyvin vahvasti tätä kiinnittymistä sinne kotiin ja kotipaikkaan, he joutuvat kuitenkin kohtaamaan tämän lähtemisen pakon, kun he miettivät tulevaisuuttaan. Ja heidän täytyy tehdä se valinta, lähteä vai jäädä.